Se olisi sitten joulu. Ajattelin aloitella heti aamusta työnteon. Leikataan vähän nurmikkoa ja niin kauan kuin jaksaa. Sen jälkeen ehkä alkaisi jonkinnäköisesti joulun valmistua täällä, kun ei paljon joulua vietetä, niin tää on vähän tämmönen oma toimijoulu taas. Siitä lähtee. Tehdään leikkuurautaa terävämmäksi. Joulupukin partakin melkein onnistui tänä vuonna. Christmas times. We'll be chillin' and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the windows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family. Making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas. Kauppareissusta ja töistä on selvitty, eli jouluruoan valmistus, porkkanaa, perunaa, sipulia pohjalla. Ja päälle lyödään hemmakonttaan lihanmurekeseos. Siinä on erikoismausteet. Voin ehkä joskus julkaista tämän hienon reseptin teille, ja sitten tää lyödään uuniin. Astetta, 45 minuuttia kiertoilma ja palata asiaan. Siinä on meikäläisen jouluruoka. Itse asiassa siinä meni 1,5 tuntia, koska meillä on tarpeeksi sähköä täällä. Lihanmureke, peruna, porkkana, sipuli, aijaa ja aroi, sinappi, viina, olut. Kelpaa. Erittäin hyvää joulua Antti, Mika, Make ja hei Aaron, joulupukki sanoo, tänne ei uskalla tulla tänne näin kuin täällä apinoita ja leijoniin, niin te saatte Jani Kummin lahjan hieman myöhässä kuten normaalisti. Hyvää joulua kaikille tuntemattomille ja kaikille, ketkä näitä joskus tulee katsomaan. Jatketaan.